okei, te tiedätte, miten me ollaan menossa tällä viikolla. Okei, jotkut ei välttämättä tiedä, mutta jos te haluatte olla tämän viikon referenssi, se mihin, mihin verrataan kaikkia muita kaupunkeja, niin aika nyt kunnon pohjat, joo. Joo, se saisi meidät kaikki oikein niinku mahtavalle tuulelle, joka sopii tähän kappaleeseen loistaa. Onko kukaan mun täällä tällainen... Pitää nousta seisomaan, eihän ääni... Okei, joo, nouskaa vaan seisomaan. Sekin käy. Tää ei oo kovinkaan pitkä tää seisosta, niin... Kyllä te varmaan jaksatte. Se on joo, tottavasti. Ja mitä mä olin sanomassa? Niin, tällainen jouluhaamutarina, niin sehän on oikeastaan vähän niinku Dickens-mäistä. Joo. Eli sen mukaan voisitte laittaa kunnolla asennetta peliin. Tässä on draamaa. Salissa on kaikua. Vili tulee eteenistä soittoa pohjalle. Ja sitten kaikki, kaikki laulamme sydämemme kyvyydestä. Enää sen. En mä ole.